Ei hittolainen. Taas on opekokous. Ei tätä opetusta ja opekokouksia jaksa ilman kofeiinia. Ois ees monsteria. Siis mitä? Siis... Tervetuloa Tamaran kahvilaan. Maailman parhaaseen bisnekseen. Ootko enkeli? En. Mutta tämä saattaa antaa siivet. Kiitos. Ai että, kyllä siinä silmä lepää. Kato nyt mikä suunnittelu ja toteutukseen hieno lopputulos. Noi värit, liukumat. Ja paljon värejäkin vielä kaiken lisäksi. Ja onhan toi nyt jotenkin persoonallinen. Mahtavaa. No, en tiedä kyllä. Oli kerran puhelimesta kamera rikki ja tollasta pikselimössöä se just sai aikaiseksi. Enkä tuosta sommittelustakaan olisi niin varma, että vähän shakkilaudelta näyttää. Ei kovin omaperäistä. Kyllä nyt jokainen osaa shakkilaudan tehdä. No, älä nyt oo tommonen hei. Kato nyt. Eihän tästä arvioinnista tule yhtään mitään, jos tolleen lähtee liikkeelle. Aika roskaa kyllä. Mutta no toisaalta, minkä sille mahtaa, oppilaat on niin paskoja tekemään näitä töitä. No, älä nyt viitti hei. Eihän tää nyt mikään kuvislukio sentään oo. No, mä tain kyllä lähteä sellaiseen, eli ei tarvitse tämmöstä roskaa katella. Terve! No mene sitten perkele!